Me aloitetaan lehdistötilaisuus KUPS SJK 01 ja aloitetaan kommentointi täältä Mosa ja KUPista. Mitenkä näet tänään pelin keskikentältä? Kuinka peli meni? Mun mielestä meillä oli eka puolen aika varsinkin hallus peli ja tehtiin yksi maali ja pidettiin oma pää puhtana ja toka puolen ajalla annettiin vähän enemmän palloa KUPSille ja sitä kautta ne sai pari vaarallista tilannetta. Muuten meillä ei niin kuin missään vaiheessa ollut mitään hätää, että pari kaksi sinne tänne, niin onneksi Mikko otti hyvin ne. Muuten sovittiin ennen peliä, että pidetään nollat omissa ja tehdään 1-2. Niin tänään tosiaan pitkästä aikaa ensinnäkin voitto ja pitkästä aikaa pidettiin johtoaseman. Miten se on tätä rassannut, tämä johtoaseman menettäminen tässä viime peleissä? No totta kai henkisesti se on aika raskasta, että ollaan johdettu ja menetetty ja sitten Lahti vastaan päätyy tasaan ja HJK taas 92 minuuttia ja Honkalle hävittiin, että kyllä ne ottaa koville ja kans Ropsi vastaan, että ne ottaa koville. Tänään näytettiin, että kaikki halu voittaa ja oltiin yhtenäisiä joukkueena ja taisteltiin loppuun asti. Niin, kumpi joukkue sinun mielestä hallitsi keskikenttää, SJK vai KUPS? Totta kai SJK, kun niillä on mut. Mikä siinä oli teidän apuna, mikä johti tähän tilanteeseen? No ei, me kaikki jätkät antoi kaiken sitä näin, että kaikki oli ihan loppu. Itsekin, mä olin ihan dead, että mä olin tosi väsynyt ihan tuossa lopussa. Että kaikki antoi kaiken sitä, niin kyllä sitä kautta niin saa tulla sitä. Miten teillä on ollut paljon kokoonpanon muutoksia? Onko tämä nyt vaikeuttanut teidän pelaamista? Tosiaan pari-kolme peliä koko ajan muuttunut porukkaa, loukkaantumisia ollut. Ja onko niitä uusia pelisysteemejä löytynyt sitten vai mennäänkö perusplanilla koko ajan? No totta kai sitten kun vaihtuu paljon avauskokoonpanossa, niin vaikeentaa vähän meidän pelejä. Mutta onneksi meidän jätkät on tullut hyvin tuohon mukaan ja antanut kaiken, mikä on ollut niin kuin tosi helppoa. Kiitos Mosa. Otetaan toinen keskikenttäpelaaja vähän ylempää, Ville Saksman tänään. Miten sä näet pelin tänään? No aika lailla niin kuin Mosa sanoi tuossa, että ekalla puolella ehkä SJK oli pikkasen parempi, että piti palloa ja oltiin vähän vaisu ja ehkä koko päivä oli meiltä aika vaisu. Et toisella puolella saatiin pikkasen painetta, mutta ei maali. Niin miten, yllättikö siinä ensimmäisellä puolella joku, ehkä SJK hallitsi pallohallintaa, oliko siellä keskialueella tilaa nyt sitten teillä vai menikö se tilaa pois? No vaikea sanoa, emme hirveästi saatu palloja siihen keskelle sitten, että SJK yritti tietenkin ottaa ylhäältä, meillä oli vastatuuli ja joutiin rätkiin vähän pitkin ja sitten niiden topparit purki sen takaisin, ei me saatu, muutaman kerran saatiin väleihin palloja ja sitten päästiin heti hyökkää, että se auttoi, mutta vähän vaisuuksia jäi niin kuin sanoin. Niin miten se tuo prässipeli, tarkoituksena ilmeisesti oli prässätä ja aggressiivisesti ylhäältä, miten se onnistui sinun mielestä? No ajoittain onnistui, ajoittain ei. Muutaman kerran ei, varsinkin alussa ei osattu lukea heidän keskikenttien liikkeitä ja pääsivät pelaamaan läpi, mutta muutaman kerran saatiin kyllä myös pallo pois. Olihan siinä lopussa kuitenkin maalintekopaikkoja ja oli siinä pitkin peliäkin, että tehokkuutta ehkä olisi kaivattu lisää vai? No kyllä, oli meillä paikkoja, että Honsu sanoikin tuossa kopissa, että tänään oltiin semmoisia, että ei olisi ansaittu voittoa, mutta ehkä tasapeli olisi pystytty. Miten teillä oli tavoitteena toinen hyvä peli putkeen? Se ei ilmeisesti se nyt se tavoite. Ei tullut. Se on vähän meidän juttu ollut, että me pelataan yksi hyvä peli ja seuraava onkin sitten jo aika paljon huonompi, että vähän liikaa vaihtelee tasot sekä pelien välillä että pelien aikana. No niin, onko siis sitten lehdistöllä kysyttävä pelaajilta? Ellei onnittelut vielä Mosaa voitosta, loppuveryttely ja taittaa pikkuinen loma alkaa teille nyt. Kiitos Ville. Kiitos.
Okay, head coach for Seinäjoki, Mr. Aleksei Jeremenko. How did you see the match? How do you analyze it? Well, I think it was never a threat for Osiko. Played very solid game today, and with a better Kups had some chances in the end of the game, but we had it already before it, so score could be much more. And of course, that's the improvement, that when we're creating chances, then we have to do it. And I don't think it's only our problem, many teams has it. But in the end of the day, I'm very happy that we can keep leading this time. This is the fifth game that we score first, and then three of them finished draw, and then one we lost to Honka, as Mosa said. So very happy that we got it. We got 3 points, important points, as we agreed with the players before. And you ask Mosa about players, like changing players, and but that's why you have a big team. Everybody trains together. We go through tactics together. We analyze games together, so they know what they're supposed to do on the field, when we're pressing, when we're defending low, when we're counter-attacking, when we're possessing the ball. Everybody knows, so it's just to put player, and I'm very happy that they, it's not like a big, huge problem. Then you change so-called 11 with play stable, and then that's why you have the team, big team. So injuries coming, suspensions is coming, all these things, but I'm very happy. 3 points, good game, solid game, now vacation. Okay. Do you think the SJK was the better team today? Absolutely. Absolutely, no questions. Okay. We were a little thinking you not pressing up so hard at the beginning of the match. It was a little surprise for Kups, I think so. I don't know. I don't know the Kups tactics. For me, we did what we were supposed to do according to what we've seen, how Kups are playing. And I think boys did what we agreed, the way we played. It was like what we agreed. But of course, I don't know Kups tactics, how they expecting us to play or whatever. So just answering for my team, not Kups. How about you have no losses in away matches? What do you think about that? SJK is the only team, no losses in away matches. I never thought about it. Yes, you are. No, actually, I never thought that. I don't think about it. It's home game, away game. It's the same game. You're going for 3 points. So if we did not lose away, not yet, very good. But we lost at home, two is bad. So it doesn't matter, it's away or home for me. Otetaan sitten Jani Honkavaaran kommentit. Tietenkin tappio, iso pettymys tänään. Ehkä totta kai voittoa lähdettiin hakemaan, mutta ehkä ei mennyt ihan niin kuin olit suunnitellut nyt tuo alku varsinkin. No eihän se mennyt. Ajarna loukkaantui. Ajarna olisi ollut erittäin tärkeä pelaaja tässä pelissä. Me vähän katosi kamppailuvoima pikkusen siitä keskeltä, mutta aika lailla tässä on nyt paljon sanottukin asioita, että SJK aloitti ihan terävästi, että me tultiin muutamilla palloilla linjan taakse, sen jälkeen niitä ei oikeasti hirveästi nähty. Olisin niitä kaivannut vähän lisää. Pikkusen juututtiin samalle puolelle, että meillä ei oikein pallo liikkunut toiselle puolelle kenttää, että me oltaisiin tarvittu niitä puolenvaihtoja vähän enemmän. Aina kun me liikutettiin palloa nopeasti, niin yleensä sieltä aukesi jotain, Murillon puoli aukesi varsinkin toisella jaksolla, mutta niin kuin sanottu, että en ole missään nimessä tyytyväinen. Me oltaisiin ehkä voitu tasuri tästä saada, me ei olisi pitänyt tehdä niistä maalivivalta puskuun ylähirteen ja Murillolla oli hyvä paikka. No aina Murillolta mä en aina odotakaan maaleja, mutta hienoa, että hän pääsi siihen paikkaan, että se oli hyvin pelattu tilanne. Mutta tosi iso pettymys, että me ei pystytty parhaimpaan tänään. Niin jäättiinkö siinä keskialueella sitten vähän jalkoihin? No kyllä me ekalla puolella hävittiin aika paljon kaksinkamppailuja, semmoisia irtopalloja, niissä SJK oli terävämpi kuin me. Heillä on hyvä keskikenttä, ei siinä mitään, mutta en mä tiedä. Me kokonaisuutena oltiin ehkä vähän vaisuja, niin kuin Säk sanoi, että me ei vaan niin kuin
saatu semmoista fiilistä, että meidän tämän joukkueen niin kuin ainoa mahdollisuus on, että me pelataan rohkeasti. Että sen mä sanoin tuolla pojillekin kopissa, että jos me ruvetaan pelaamaan safetyä, niin me ei tässä sarjassa niin kuin ainakaan kärkisijoja ei tavoitella, että me olisi pelata rohkeammin eteenpäin, rohkeammin pieniin väleihin, puolen vaihtoja ja vähän vauhdikkaampaa jalkapalloa, että me vähän juututtiin monin paikoin. Mihin tässä tauolla nyt sitten keskitytään? No, tauolla keskitytään ennen kaikkea siihen, että saadaan miehiä takaisin, että meillä tulee, tarvitaan vähän vaihtoehtoja, että meillä tulee toivottavasti pari pelaajaa takaisin, tietysti Papagardiallo on pelikielossa tuossa seuraavassa matsissa ja mutta mä nyt en usko, että se muuttaa sinänsä meidän pelaamista mitenkään, mutta me mennään aina sillä lailla, että me osittain omaan peliin, mutta me ennen kaikkea myös valmistaudutaan siihen seuraavaan peliin, että ei tässä niin kuin mitään ihmeellistä tauolla tapahdu, että harjoitellaan niin kuin harjoitellaan ja meillä on Vaasa tauon jälkeen maanantaina, niin sitä kohti. Okei, kiitos, onko lehdistöllä kysyttävää? Ellei, hyvää kotimatkaa. Kiitos.